niin, nyt mä kävin Hööksissä. Se Hööksi on tuolla. Ja jos te näette mun kädessä jotain, niin se on raippa. Ja mä kävin jostain ainakin 2 ratsastuspaitaa ja yhdet ratsastuskengät. Ja se on 2 sukkia. Ja oliko tuo, niin, ei ehkä mitään muuta, jos se oli oikein. Joo. Mä huidan vaan tällä, mä en tiedä miksi. Mulla on vähän tämmöisiä, niin. Mä menen huomenna ratsastaa. Mun hiukset on sika rumasti. Moikka! Tää on ainakin tällainen vaaleansininen. Toivottavasti ei kuluu nopeesti. Tää kuluu nopeesti. Sitten mä saan vielä tänään uuden kypärän. Moikka!